market. Kauhean lämmin täällä normaalisti on, mutta ollaan nyt just semmoisessa tilanteessa, jossa täällä paistaa. Taidetta ripustettiin, niin ne on tiettyjen taiteilijoiden nimikohuoneita. Ja tässä on Vilho Lammen huone. Ja tämä on itse asiassa semmoinen, että mä sanon, että niin kuin talon kaikkein arvokkain seinä on tämä seinä tässä. Mm-hmm. Tämä kolmen työn seinä. Tässähän on Lammen nämä muutkin kaudet, paitsi ei sitä pointillistista itseä, kautta jolloin hän teki paljon maisemia. Tämä kertoo myös tämän talon siitä taiteen hankintapolitiikasta. Ja tässä on ne toimitusjohtajat, jotka keräsivät taidetta, siis Korkeakivi, Ursin ja Riski, niin jokainen heistä hankki yhden sellaisen työn, joka on hyvin merkittävä tämän taiteilijan itsensä kannalta. Ja nyt katsotaanko sitä sieltä. Tätä, jonka Aaro Korkeakivi hankki. Hän hankki sinisen ämpärin. Ja sininen ämpärihän on ollut semmoinen kulttityö, että joskus mä muistan, se oli 80-lukua lähinnä, jolloin nuoret taiteilijat sanoivat, että tämä on paras maalaus, joka Suomessa on ikinä maalattu. Eli siis se oli niille se Mona Lisa tai taistelevat metsot, mikä on kenellekin se suuri kulttityö. Että sitä käytiin jopa katsomassa, hakemassa tuon sinisen ämpärin se oikea sininen väri johonkin työhön, jota tehtiin lopputyönä erilaisissa taideoppilaitoksissa. Tällähän on sitten semmoinen asema myös tällä sinisellä ämpärillä, että kun Paavo Rintala kirjoitti Jumalan kauneus-romaanin Lammesta, niin hän sitten teki siinä semmoisia keskusteluja taiteilijan ja lasten välillä. Ja sitten kun siitä Hannu Heikeheimo teki elokuvan, niin hän käytti sitten sitä teemaa, että se tuli yhtäkkiä tämän taulun maalaaminen, tuli television katsojille kauhean tutuuksi. Ja siinä taiteilija sitten sanoi, että kun lapsi tuli kysymään, että kun sä maalaat tuossa tuota ämpäriä, että miksi tuo on tuo vintiovi auki? Ja se taiteilija sanoi, että ei se oikeastaan ovi vinttiin, vaan se on ovi siihen maailmaan, josta kauneus tähänkin tupaan virtaa. Ja mä muistan silloin, kun se saatiin sitten, että Aaro Korkeakivi oli sen hankkinut. Tietenkin se oli, että meidän kaikki niin hyvä, että me on ruvettu itkeä, kun se sanoi, että nyt meillä on täällä ovi siihen maailmaan, josta kauneus tähänkin tupaan virtaa. Se oli hänelle näin, että se oli niin tärkeä. Ja tämä on todella kulttityö. Ja sitten mä muistan sen, että kun täällä on esimerkiksi kerran oli valtakunnallinen taidemuseo, päivät oli Oulussa, taidemuseoiden ihmisiä oli täällä, niin täällä yhtä lailla porukka kulki, niin joku, joka tuli sillä hännän huippuna, ettei se kuulu, kun täällä näistä puhuttiin, just ai teilläkin oli kuulemassa, tai teilläkin on noita sinisiä ämpäreitä. Se on niin kuuluisa työ, että jopa taidemuseo on joku ala, joku ihminen, en tiedä minkä kaupungin mistä museosta on ollut, mutta se luuli, että niitä on vaikka missä, kun se on ollut niin paljon esillä julkisuudessa, että se luulin, että tuo on taatusti ainoa tuommoinen sininen ämpäri, että onhan siitä sitä tarinoita. No sitten, tuonhan kisti Martti Uusiin tämän tyttö jäänreunalla. Ja tästähän on sanottu, että tämä on todennäköisesti niin avain siihen Lammen itsemurhaan. Tämä on niinku semmoinen hänen ihan näitä loppuajan töitä. Sitten tämmöinen kulttiohjaaja Christian Smees teki siitä Jumalan kauneus romaanista näytelmän Takomoteatteriin. Niin hänhän niinku siirtyi siinä tietyllä tavalla teoksesta toiseen, vaikka hän ei ihan semmoista näköistä, joita tehnytkään missään, mutta niissä oli aina se tunnelma. Niin se koko näytelmä päättyi siis itse asiassa tähän tyttöön jään reunalle. Et se oli semmoinen viiltävä musiikki tuli ja sitten tämä valo ja sitten kaikki loppui, kun se taiteilija, kaikki tiesi, että nyt se taiteilija sitten kuoli, meni jään reunan yli. Ja tästä on sitten jälkeenpäin, olemme saaneet informaatiot Lammen suvun ihmisiltä, että oikeasti tuo malli, niin se oli semmoinen Rauha-niminen kasvatti tyttö naapuritalossa, kun se sitten oli ollut.
joka on sitten, mä olen itselleni ottanut talteenkin sen tarinan, kun se tästä joskus on Kalevassa haastateltu, se on vanhana naisena tuolla Raahessa elänyt ja kertoi, että hän on sitten se, joka on tuossa mallina, sen näköinen jo valmiiksi. Että kun Lampi on tämän lapsen kuvannut, niin hän on kuvannut melkoisena. Ajatellaan tämmöisiä puolustusomalaisia, että lähtee maalaiskylästä, sitten menee opiskelemaan, pärjää siellä opiskellessaan. Mutta sen sijaan, että ne lähtisivät jonnekin isoon kaupunkiin ja olisi arvostettu, ne palaa siihen kylään kotitalonsa, eikä niitä arvosteta, että niitä pidetään vähän kylähulluna enemmän tai vähemmän. Että ne kumpikin koki vähän samansorttisen kohtalon. Lampi teki itsemurhaa ja Olli Seppänen sitten kuoli muuten väkivaltaisesti, että onhan Seppäsestäkin tehty jopa oopperaa. Se oli se kyläoopperaa, joka oli siinä kesänä siellä Neittävän suunnalla. Tai tämän taulun mallipuolta. Niin. Sen taustalla. Silloin siellä oli Benton Pulsdorf vielä johtaja. Hän sanoi, että ei me olla teidän pohjoissuomalaisesta taiteesta kiinnostuneita, mutta tuokaa tuo teidän virolainen kokoelma. Meillä ei ikinä ollut virolaisen taiteen museoon ja se oli heidän ensimmäinen virolaisen taiteen näyttelynsä. Se tuli 600 kilometriä pohjoisesta sen sijaan, että se olisi tullut 80 kilometriä etelään päin. Niitä mehiläiset. Tarhojen, ei ole kennoja vissiin, näitä keikkoja, niin se on niitä sitten käyttänyt, mutta se on saanut tuon vankilaefektin, kuinka Viro oli varsinainen vankila. Tämä teos on 60-luvulta ja sen tekijä on Vive Tolli, joka on hyvin tärkeä graafikko. Tämä on tarkoituksella täällä museolla sitä. Mä oon sen henkilön oma kuva.